No hello kaikille, jotka on kiinnostunut Valonpyramidimessuista. Mä tulin tämmöisen pienen kuulumisen sanomaan tässä videolla, sillä me luultiin, että seuraavat messut on kesäkuun 12. ja 13. päivä ensi vuonna 2027 Nilsiässä, ja niin ne onkin, mutta henkimaailma osaa aina yllättää, ja meitä ohjattiin nyt tähän syksylle pitämään vielä yhdet messut. Ja ne on Haapajärvellä, paikassa, missä ei ole aikaisemmin pidetty Valonpyramidimessuja. Ja sieltä tuli paikka kun tilauksesta. Me ei itse etitty mitään, vaan se tuotiin meille. Ja eilen lyötiin lukkoon se messupaikka. Ja tosissaan Haapajärvellä on lauantaina 19.9. kello 12-20 lahjoitusperusteiset Valonpyramidimessut. Ja me ollaan Anne ja Teemun kanssa siellä järkkäilemässä näitä messuja. Kahviohenkilökunta tulee sieltä Haapajärven suunnalta ja siellä on semmoinen tehopakkaus tekemässä sitten kahviotoimintaa. Ja myös tämä huikea porukka mahdollisti meille messut siellä suunnalla. Ja tämä ei koskaan petä tämä henkimaailman ohjaus, koska eilen kun lyötiin messupaikka lukkoon, niin kuin ihan viimeistä aamenta myöden, niin tänään kun mä rupesin tekemään messumainosta, että messut on siellä suunnalla ja näytteille asettajien ilmoittautuminen on avattu, niin kävikin niin, että mulla on nytten messuille jo kaikki aikataulut ja esiintyjät ja kaikki on tullut tämän aamupäivän ja iltapäivän aikana. Ja tää on niin huikeeta, että silloin kun joku juttu on tarkoitettu tapahtuvan, niin se tapahtuu niin vahvassa flowssa ja vauhdilla, että itse ei meinaa pysyä perässä. Mutta syy, minkä takia mä halusin tulla tämän videon tekemään, niin mä eilen sain muistutuksen siitä, että samana päivänä Kuopiossa järjestetään mystiikkaa ja magiaa messut. Ja siinä hetkessä himpun verran harmitti, koska mä yleensä vältän päällekkäisyyksiä ja en tykkää millään tavalla niin kuin varsinkaan, no siinä on välimatkaa kyllä Kuopioon ja Haapajärvelle jonkun verran, että periaatteessa ei pitäisi kenenkään syödä kenenkään kävijämääriä ja mä uskon, että nämä asiat tapahtuu aina niin kuin tarkoituksenmukaisesti. Ja siinä vaiheessa, kun mä sain tietää, että Vaasassa on samana päivänä messut, niin siinä hetkessä tuli esille, että no johan on tunkua samalle päivälle. Ja toi päivä tuntui vaan siltä, toi 19.9., että sitä ei saa vaihtaa. Ja siinä vaiheessa, kun mulla rupesi tuntua sit semmonen tosi voimakas sisäinen ohjaus siihen, että on tarkoitettu, että just nämä 3 messutapahtumaa tapahtuu saman päivän aikana, niin mä rupesin miettimään sitä, että se energia, mikä tavallaan niin kuin 3 henkisestä tapahtumasta tulee, niin kuin se yhteisenergia, vaikka ne on eri paikkakunnilla, niin siinä on jotain isompaa taustalla. Ja mä rupesin sitten katsomaan ihan kartalta, minne Vaasa, Haapavesi ja Kuopio sijoittuu. Mä oon nukkunut maantiedon tunneilla, niin en osannut suoraltaan sitä sanoa. Mutta se oli hämmentävä huomata, että ne on niin kuin tuolta lännestä itään käytännössä tekee semmoisen suoran vyön. Ja Haapavesi jää Vaasan ja Kuopion siihen puoliväliin. Ja tää oli hämmentävää senkin takia, koska sit siinä vaiheessa mulle avautui sit vielä niin kuin vahvemmin se, että minkä takia just näiden 3 messutapahtuman täytyy tapahtua samanaikaisesti. Ja mä en siis tiedä, mitkä messut on Vaasassa. Et jos joku tietää, niin kommentoikaa please tänne alle, niin sit saadaan ihmisille myös sitä tietoutta niistä messuista. Mä vaan kuulin, että Vaasassa on messut. Ja mä Annelle sitten sanoin tästä, että ne tekee semmoisen poikkisuoran niin kun viivan siihen, ja Anne sitten sanoi jotenkin, mitenhän se sanoi se hienosti, että Suomineidon vyö, semmoinen valovyö. Ja siitä mä pamahdin aivan kylmille väreille, koska niin kun jos ajattelee, että Vaasa, Haapajärvi ja Kuopio, niin ne tekee 3 pistettä sinne, niin mulla tuli vaan
tietouteen, että Orionin vyö. Ja nytkin on ihan kylmät väreet. Ja mulla oli jo niin kuin aikaisemmin noista meidän messuista semmoinen tunne, että ne on jollain tavalla kosmiset. Ja silloin joku me ruvettiin Nilsiän ensi kesän messui suunnittelemaan ja mä tein sen messumainoksen sinne, niin mulla tuli 2 taustavaihtoehtoa sille mainokselle ja jostain syystä se toinen jäi niin kuin odottaa. Ja mä ajattelin, että no en mä viitti hävittää sitä. No se tuli nyt näille Haapajärven messuille se tausta, ja sehän on hyvin kosminen tausta. Se tausta kuvastaa just sitä semmoista galaktista yhteyttä, ja siinä on niin paljon vaaleanpunasta, että siitä mulla tulee mieleen ylempi sydänsakra ja se sydänyhteyden avaaminen ja avautuminen. Ja jotenkin niin kun mä koen, että kaikki nämä 3 messutapahtumaa, mitä nyt tapahtuu samanaikaisesti 19.9., niin mä koen, että tiedostamatta kaikki niiden messujen järjestäjät on jollain tavalla niin kuin päättänyt sielun tasolla yhdistää energiat, vaikka kukaan meistä tuskin on niin kuin sitä niin kuin tällä mielen tasolla ajatellut. Mutta se energia, mikä näistä 3 tapahtumasta nousee tosi vahvasti, niin se on jollain tavalla, mulla tulee siis ykseyden energia tähän tosi vahvasti. Ja se edustaa jollain tavalla semmoista yhdistymistä ja just se, että vaikka mekin niinku tiedettiin nyt sitten, tai kuultiin se, että on samana päivänä messui, mutta me siitä huolimatta luotettiin siihen ohjaukseen, että se täytyy tapahtua sinä päivänä. Ja sitten alkoikin avautua tämä Orionin vyö-asia siihen. Ja mä puhun tässä sen takia nyt myös niin kuin mystiikka- ja magiamessuista ja näistä Vaasan messuista, koska mä haluan jakaa sitä tietoutta, että jos joku ei vaikka ole tiennyt, että tämmöiset messut järjestetään ja on vaikka seurannut Valonpyramidin tapahtumia, mutta jos tuntuu, että vaikka Kuopio resonoi tai Vaasa resonoi, mutta olisi niin kuin vaan ollut niin kuin alun perin kiinnostunut vaikka Valonpyramidista, niin mene sinne, minne sydän ohjaa. Koska tässä on nyt joku tosi paljon isompi juttu taustalla, mitä me ei ehkä ihmisyydessä vielä käsitetä. Mutta jotenkin mä koen, että tämä kertoo semmoisesta uuden ajan yhteistyöstä, että vaikka ne on eri tapahtumia, täysin eri järjestäjät, täysin eri teemoilla varmastikin, ja meillä ei ole minkäänlaista niin kuin yhteistyötä kolmisteen, niin mä silti koen, että näiden 3 messujen tämä yhteisenergia on nyt tässä jotenkin tosi oleellinen ja tärkeä. Että ne kaikki tapahtumat täytyy tapahtua ja jokainen suuntaa sinne, minne sydän vie. Ja sitten se magic tapahtuu. Et jotenkin niin kun, mulla on tosi semmoinen hyvä ja kutkuttava olo tästä niin kun syyskuun näistä tapahtumista, että se tulee avaa jollain tavalla jotain tosi isoa kaikille, jotka näihin tapahtumiin, ihan sama minne päin menee. Ja sitten kun se on niin sanotusti se Suomineidon vyö, niin mistä päin Suomeen ihmiset tuleekaan, niin se lähtee se valo, mikä niissä tapahtumissa on saatu, niin kun integroituu jokaisen ihmisen sisälle, niin se lähtee ihan eri tavalla leviämään. Sitten, että jotenkin tuntuu, että tämä Keski-Suomi on nyt jotenkin niin kuin maantieteellisesti tosi tärkeässä paikassa. Ja sen takia varmastikin kesäkuussa, tai ne Nilsiän messut kesäkuussa, niin se on tullut semmoiseksi meillä niin kuin ydintapahtumaksi, koska se on maantieteellisesti niin jotenkin semmoisessa Suomen keskiössä. Mutta joo, tämmönen pikakuuluminen messuihin liittyen. Tonne postauksiin laitan tulemaan sitten, siellä on nyt laitettu jo tää alustava aikataulu Haapajärven messuille ja siihen saattaa jotain muutoksia, täydennyksiä vielä tulla. Ja sitten ruvetaan tykittää pikkuhiljaa sinne näytteille asettajista kuvia ja esittelyitä ja tietenkin esiintyjistä vielä erilliset esittelyt ja tuttuun tapaan, mutta tämä nyt on ensimmäinen kerta, kun me tehdään tämä niin kuin täällä Valonpyramidin omalla kanavalla, niin sen takia myös sanon tässä, että kaikista tulee
esittelyt someen, niin Instagramiin, Facebookiin kuin tänne YouTubeenkin. Facebookissa on ihan oma tapahtumakutsu tehty tonne Haapajärven tapahtumaan ja sinne tulee ihan täysin samat tiedot kuin tänne YouTubeen. Et ei tarvii jokaista väylää seurata, vaan riittää, että katsoo vaikka aktiivisesti yhtä, jos on messuista kiinnostunut. Mutta pidemmittä puheitta, jos sydän kutsuu 19.9. Haapajärvelle, niin nähdään siellä. Jos ei muuta, niin nautinnollisia messuja Kuopioon tai Vaasaan. Ja jos et pääse messuille syksyllä ollenkaan, niin oha energiassa mukana. Koska tämä on meidän yhteinen projekti. Meidän yhteinen projekti Planeetta Maa. Me ollaan täällä yhdessä auttamassa tätä ihmiskuntaa ylösnousemuksessa ja tästä se lähtee. Ihanaa päivää kaikille. Nähdään messuilla. Moi moi!